No liikekonseptihan on tämmöinen työelämälähtöisen opiskeluun tarkoitettu työkalu. Eli täällä tämän päivän aikana käydään läpi vähän näitä työelämälähtöisiä keissejä, mitä tuolla kaupan ja kulttuurin toimialalla on tehty. Liikebrändihän on kaupan ja kulttuurin brändi, joka on muutama vuosi sitten perustettu ja saanut jo nyt paljon huomiota osakseen. Meillä on paljon aktiivisia toimijoita, yhteistyökumppaneita sekä koulun sisällä että tuolla alueella ulkopuolella. Mä tarvitsin osaavia opiskelijoita tuotteen markkinointisuunnitelman nettisivujen ja visuaalisen ilmeen luomiseen. Liikepankista löydät kyllä tarvittavat tekijät. Liike yhdistää osaajia. No kyllä ehdottomasti mieluummin tehdä käytännössä näitä juttuja, että kyllä se on tällä linjalla niin mun mielestä ainakin paljon parempi oppimiskokemus tehdä ihan asiakkaalle tällaisia tehtäviä. Mä oon tosiaan Koivunen Tapio ja aikanaan opiskellut täällä AMK:ssa. Tuossa näette tuommoisen screenshotin, jossa on arabiaa ja hindiä ja eri tekstin formatoinnilla. Tuo on se meidän päätuote. Kannustatko opiskelijoita, että kannattaa ehdottomasti lähteä yrittäjäuraan? Kyllä se kannattaa. Ainakin minulle oli hyötyä siitä, että mä kävin muualla töissä. Eli sieltä sain sitä partneriverkostoa ja näin, oikeastaan sieltä tuli se tuoteideakin sitten. Okay, so HST team was comprised of Fokila Johanna. She was our supervisor. And then Sari Hotari also. She also acted as supervisor during this project. And me myself as a programmer and developer in this project. Yrittäjänä meillä oli sitten Leinosen Petri ja tehtiin sitten tuonne Petrin lammastilalle tämmönen keissi, jonka nimeksi tuli sitten Kukkolankosken luomu, joka on tämä Petrin lammastilan nimi. Ja sinä päivänä, kun pistettiin tuo meidän lafka pystyyn, niin meistä tuli tämmönen Suomen nuorimmat viinakauppiaat niin sanotusti. Vähän kyseenalainen kunnia, mutta kunnia kuitenkin. En saa antaa teille maistiaisia, älkää kysykö, se on laitonta. Se on tämän näköinen pullo, tuommoinen musta etska pinkkiä juomaa. Halutaan kertoa sitä sanomaa yrittäjyydestä, että sen minkä sä pystyt niin kuin mielessäsi kuvittelemaan, niin sen sä hyvin suurella todennäköisyydellä pystyt myös toteuttamaan. Niin kyllä yrittäjyydessä hyviä puolia on se, että oma on aina oma. Me voidaan joka aamu herätä ja katsoa peiliä, että me ollaan itse saatu tämä homma aikaiseksi niin kuin tyhjästä. Mutta niin pitkään kuin uskoo omaa hommansa, niin kaikki on mahdollista. Tässä on mun työpaikka. Nyt mä oon töissä ja nyt on vapaa-aika. Ja mitä investointeja siinä jouduin tekemään, niin Mokkula. Viime keväänä kun valmistuin, niin oli sitten oma työpaikka olemassa, että ei tarvinnut niinkö kortistoa siitä hypätä vaan. Että kyllähän se niin on, että nämä plussat voittaa nuo miinukset, sanotaan se heti tässä alkuun, vaikka todennäköisesti sydän- ja verisuonitauti iskee kolmivitosena just tämä stressin takia. Mutta tässä vielä olisi pörryjen palkitseminen ja meillä on jaettavana täällä liikepäivässä vuosittain 2 pörröpalkintoa. Iso pörrö on se kaikista isoin pörrö, joka on todella luovasti toiminut viimeisen vuoden aikana. Ja tämä iso pörrö annetaan sellaiselle liikkeen merkittävälle yhteistyökumppanille, joka on osoittanut tätä pörröyttä siinä omassa toiminnassa. Vuoden 2010 iso pörröpalkinnon voittaa Jokinainen projektin äiti Katarina Angeria. Annetaan seuraavaksi pikkupörröpalkinto, joka menee tosiaan opiskelijalle. Tänä vuonna tämän pikkupörröpalkinnon, joka painaa huomattavasti vähemmän kuin tuo iso pörrölojen kiitos, mennäs käsi jo väsähtää tuossa, voittaa liiketalouden opiskelija Matti Mörsä.